asia numero 10, ärende nummer 10. Keskustelu alkaa, diskussionen börjar. Päätimme täällä Cygnius-kuulani remontista syksyllä vuonna 2020. Ja aika paljon keskusteltiin siellä alueella. Siellä on paljon alueen lapsia koulussa, niin mikä tämä tilanne on se ilmanvaihdon suhteen, koska silloin useat rakennusalan asiantuntijat olivat ennen päätöstä kritisoineet vahvasti tätä täyskoneellista ilmanvaihtojärjestelmää, mitä sinne suunniteltiin. Eli siinä on sellaisia ongelmia, että kun meillä on vanha rakennus, sehän on suunniteltu ja se on toiminut sillä painovoiman ilmanvaihdolla joku 110 vuotta jo, niin se ei ole mitenkään suunniteltu ilmatiiviiksi, kun tämä koneellinen ilmanvaihto yleensä vaatii sitä, ja sen takia siellä pidetään alipainetta, niin ilma sitten menee seinien läpi ja eri paikkojen läpi, ja siellä sitten helposti syntyy sisäilmaongelmia, ja tämähän on ollut sitten meillä laajasti Suomessa ongelma. Ja sitten joudutaan myös suojeltua rakennusta muokkaamaan paljon. Ja sitten toinen juttu, että tämä koneellinen ilmanvaihto kuivattaa sisäilmaa, erityisesti talvella, ja se aiheuttaa hengitystä ja ongelmia, varmaan teistäkin jotkut on huomannut. Lisäksi nämä Suomen raitisilmamitoitukset on monen asiantuntijan mielestä yleisesti vähän liioiteltuja, että ihan niin paljon ei sitä koneellista ilmaa tarvitse koko ajan tunkea, siinä alkaa sitten ne haitat sitten kasvaa jossain vaiheessa, tulee vähän liian paljon kuivaa ilmaa ja tulee liian suuri energiakulutus ja suuret kustannukset. Ja siksi mä pyysin vuoden 2020 valtuustokäsittelyssä selvittämään Ruotsissa vanhoissa koulussa laajasti käytettyä hybridimallia. Hybridimalli siinä mielessä, että se pohjautuu täysin siihen olemassa olevaan painovoimaiseen ilmanvaihtoon, mutta siellä on lisätty automatiikkaa, eli erilaisia läppiä, jotka sitten sulkee ja avaa niitä luukkuja sen mukaan, mikä mahdollistaa parhaan ilmanvaihdon, ja sitten pieniä puhaltimia sopiviin paikkoihin, eli ei tällaisia massiivia koneita, jotka vaihtaa kaiken ilman. Eli siinä on pienemmät kustannukset, se kunnioittaa sitä rakennusta ja kustannustehokkaampi, saadaan nopeammin tehtyä. Tämä on toteutettu useisiin kymmeniin ruotsalaisiin kouluihin, jossa on parantanut terveyttä, säästänyt energiaa ja tehnyt projektista nopeamman. Ja nyt me käsitellään tämän projektin budjetin korottamista 2 miljoonalla eurolla 18 miljoonaan. Ja tämä ei nyt ole sinänsä mikään kustannus hirveän iso. Jos me muistetaan, minkälaisia kouluremontteja meillä on ollut, niin 20 miljoonaa on ihan normaali setti. Tosin se ei ole hirveän iso koulu, mutta kuitenkin hieno se on. Ja tässä ei ole mitään valittamista tämän yleiskustannustason suhteen, jota on muutenkin jo myöhässä, ettei mitään syytä ruveta rikkoa tätä projektia. Mutta kiinnittäisin huomiota näissä korottamisen syissä tähän lainaukseen. Tarkempien tutkimusten ja rakenneavausten myötä noussut rakenteiden korjausaste, ilmanvaihdon toteutuksen muutossuunnittelu ja entisöintitehtävät ovat lisänneet suunnittelukustannuksia. Eli juurikin ne ilmanvaihdon toteutuksen muutossuunnittelu ja sitten rakenteiden korjaaminen, avaaminen, tutkiminen, tämä kaikki mitä vaaditaan enemmän sen koneellisen ilmastoinnin vuoksi, se lisää kustannuksia, lisää aikaa ja lisää sitten terveyshaittoja tämä menetelmä myös. Eli tämä on nyt vaatinut enemmän kuin silloin budjetoitiin jo, että se tiedettiin, että se tulee kallista, mutta enemmän vaatii kuin budjetti. Ja nyt meidän pitäisi mun mielestä tässä vaiheessa alkaa miettiä, että mitä me nyt jatkossa tehdään, että mennäänkö me vaan täällä samalla, koska tämä nyt on aika paljon kritiikkiä saanut, vai otetaanko myös vaihtoehdoksi tämä ruotsalainen hybridimalli, että otetaan se painovoima, ilmanvaihto, mikä on toiminut siellä koulussa vaikka kuinka pitkään hienosti, ja parannetaan sitä nykyteknologialla rakennusta kunnioittaen. Eli tein tämmöisen ponsiesityksen. Hyväksyessään päätösesityksen valtuusto pyytää selvittämään mahdollisuudet kustannus- ja terveyshyötyihin tehostetun painovoimaisen ilmanvaihdon käyttämisellä tulevissa julkisten rakennusten remonteissa, näin yleisesti. Tämä on kerran toiminut Ruotsissa niin hyvin, ihan vastaavat talot ja ilmastokin aika lähellä, niin otetaan nyt ainakin selvityksiä ja katsotaan mahdollisuudet. Itse en ole asiantuntija, enkä osaa sanoa, onko se nyt mihin kouluun paras vai ei, mikä olisi juuri se oikea ratkaisu, mutta otetaan tämä vaihtoehdoksi. Ja jos voitte tukea tätä pontta, niin saadaan toivottavasti nämä kouluremontit, jotka on meille hyvin tärkeä asia kaupungissa, sujumaan vähän nopeammin ja paremmin tuloksiin. Kiitos. Sinänsä hyvältä kuulostava Pennasen ponsi niin on kuitenkin epärealistinen ja nämä vaatimukset jo tekee sen, että se ei tule missään tapauksessa toimimaan. Pennanen on tässä mielestäni ihan oikeilla jäljillä. Siis ponsi sinänsä tuo mitään uutta, koska nämä tutkitaan joka kerta niin kuin Rautava sanoo. Ja meidän ongelmat on siinä, että meillä on tiukempi lainsäädäntö se ilmanvaihdon kapasiteetin suhteen kuin Ruotsissa. Itselläni meni aika paljon kyllä näihin ohjeisiin aikanaan luottamus, kun Helsingin kaupungin rakennusvirasto vaati minua laittamaan koneellisen ilmanvaihdon 1888 rakennettuun hirsitaloon saaristo-olosuhteisiin vielä kaiken lisäksi. Ja kun kritisoin sitä, niin mulle vastattiin, että eihän sitä tarvitse pitää päällä. Joten se siitä järkevyydestä. Itse asun tällä hetkellä 60-luvulla rakennetussa tehostetun painovoimaisen ilmanvaihdon talossa, missä nämä järjestelmät toimivat erinomaisesti. Kiitos puheenjohtaja. Jos valtuutettu Rautava kommentoi tätä
Sygneus-projektin hidastamista. Nimenomaan totesin, että en missään nimessä halua hidastaa, ja tämä ponsi kohdistuu tuleviin julkisten rakennusten hankkeisiin. Rantanen sanoi, että näitä vaihtoehtoja kyllä selvitetään jo tässä vaiheessa hyvin. No, mä en ole itse rakennusalan ammattilainen, enkä tiedä mitä ilmastointivaihtoehtoja selvitetään mistäkin julkisessa remonttihankkeessa, mutta nämä rakennusalan ammattilaiset, jotka kyllä niitä tekevät, niin ovat kertoneet, että tätä ei oteta tarpeeksi vakavasti, tätä avustettua nykyaikaista painovoimaista ilmanvaihtoa näissä helsinkiläisissä hankkeissa, että sitä pitäisi paremmin selvittää, ja heidän kehotuksestaan olen myös tätä tekemästä tätä pontta. Kiitos. Kyllä tuolla aina selvitetään, mikä on se paras ja mahdollinen ja myös määräykset täyttävä normi, miten tämä kannattaa toteuttaa, ja sen takia en edelleenkään näe tämän ponnen niin sinänsä turhana, enkä tule kannattamaan sitä. Kiitos valtuutettu Pennanen. Tämä on ihan erinomainen ponsi ja se on ihan tunnustettu fakta, että siinä vaiheessa kun on koneellinen ilmanvaihto esimerkiksi vanhassa rakennuksessa, niin kyllä se ottaa se alipaine nimenomaan sieltä seinistä ja rakenteiden väleistä sitä ilmaa sisälle ja silloin me ollaan yhtäkkiä mikrobivaurioisessa julkisessa tilassa. Valtuutettu Rautava totesi, että kaikki aina tutkitaan ja mietitään kympissä. Varmasti näin onkin, sitä yhtään väheksymättä, sitä tietotaitoa, mutta että tällaisen ponnen avulla ehkä voitaisiin kehottaa tutkimaan myöskin tehostetun painovoimaisen ilmanvaihdon käyttöä. Kysyn nyt, että sisälsikö, ei ainakaan julkilausuttuna, niin puheenvuoro kannatuksen ponnelle? Kyllä kannatan valtuutettu Pennasen pontta. Kannatan valtuutettu Pennasen pontta. Valtuutettu Rantanen piti myös tärkeän puheenvuoron. Tällä hetkellä vaatimukset asettavat esteen tämän kaltaiselle ilmanvaihtoratkaisulle. Mutta mielestäni on kuitenkin erittäin tärkeää, että jatkossa tulevissa projekteissa asia arvioidaan aina uudelleen ja tämä ponsi ei ole mielestäni turha, koska tehostetun painovoimaisen ilmanvaihto mielestäni on tavoiteltava nyt ja tulevaisuudessa. Ja äänestys alkaa omröstningen börjar. Valtuusto on päättänyt hyväksyä valtuutettu Pennasen ponnen. Fullmäktige godkänns ledamoten Pennanens kläm.